Minun tarkoituksenani on tänään esitellä aiheenmukaista tiedonhakua Eduskunnan kirjaston Selma-tietokannasta, joka sijaitsee Kansalliskirjaston ylläpitämällä Finna-alustalla. Ja aiheekseni olen valinnut aikuiskoulutuksen EU-maissa. Ja esittelen sitä aluksi perushaun kautta, sen jälkeen tarkennetun haun kautta ja vielä viimeisenä ex-asiasanastotietokannan kautta. Eli aluksi kirjoitamme hakulomakkeeseen aikuiskoulutus hakusanan ja sen jälkeen painetaan tätä hakuominaisuutta. Ja täältä tulee yhteensä 704 viitettä Selma-kokoelmatietokannasta. Ja meidän pitää kohdistaa se nimenomaan tuonne aihetarkentimeen, jossa on nämä meidän Eduskunnan kirjaston sisällönkuvailijoiden käyttämät asiasanat. Ja tässä oli kyseessä siis nimenomaan tämä aikuiskoulutus. Ja nyt viitteiden määrä laskee 598. Ja koska tarkoitus oli kuitenkin hakea nimenomaan EU-maita koskevaa aikuiskoulutusta, niin on tarpeellista vielä tehdä rajaus tarkentimen kautta tähän alueeseen. Eli täällä on EU-maat näiden eri alueiden joukossa. Ja tämä tiedonhaku tuottaa nyt 8 osumaa. Ja viitejoukko on lajiteltu relevanssin mukaan, kuten tästä huomaatte. Se voi vaihtaa tähän vuosirajaukseen, eli uusin tulee tänne ylimmäksi. Vocational Education and Training on tämä uusin viite. Tämä oli siis niin sanottu perushaku, koska täällä hakutoiminnoissa on siis perushaku ja tarkennettu haku, jotka kohdentuu meidän omaan kokoelmaan. Täällä on myöskin kansainvälisten e-aineistojen haku, joka menee siis muualle. Mutta tämän lisäksi mä ajattelin näyttää vielä tämän tarkennetun haun. Eli aikuiskoulutus edelleen. Ja se kohdistetaan tänne aihekenttään, koska on kyse nimenomaan tästä asiasanotuksella tehdystä sisällönkuvailusta, jossa on käytetty aikuiskoulutusasiasanaa. Ja sitten EU-maat vielä lisähakusanaksi. Ja tässä nyt haku tapahtuu operaattorin avulla, eli nämä molemmat löytyy, sekä aikuiskoulutus että EU-maat. Ja sitten vaan painetaan jälleen hae. Ja 8 viitettä tulee tälläkin tavalla, kuten pitikin. Ja sitten laitetaan tämä vuosi tarkennin vielä tuohon, että uusimmat ensin. Ja sitten mennään kohti vanhempia julkaisuja.
Eli täsmälleen sama hakutulos tuli perushaun ja tämän tarkennetun haun avulla. Sitten kolmantena oli vielä tarkoitus näyttää tätä ex-asiasanastoa. Ja täällä on meillä aikuiskoulutus asiasana käytössä. Se voi laittaa tuohon hakulomakkeeseen ja sitten jälleen haetaan. Ja aikuiskoulutus tulee tuossa ensimmäisenä. Toinenkin osuma tulee, mutta se tulee tuosta korvaa termin. Työvoimakoulutuksen korvaava termi on työvoimapoliittinen aikuiskoulutus, joka ei siis ole käytössä tämä asiasana. Mutta tämä ylempi on, eli aikuiskoulutus pelkästään, ja sillä voidaan hakea niin ikään Selmasta. Eli kun tämän eduskunnan kirjaston asiasanaston hakua käyttää, niin se kohdentuu siis suoraan tähän aikuiskoulutukseen nimenomaan aiheenmukaisessa haussa, eli aihekentässä. Se on nyt jo valittu tuonne. Ja tässäkin sitten voi lisätä sen EU-maat edelleen täältä alueen kautta. Sama rajaus kuin noissa aikaisemmissa, ja viitteet on järjestetty vuosijärjestykseen, eli uusin ensin. Ja tulos on edelleen sama, eli 8 viitettä, kuten perushaussa ja tarkennetussa haussa täällä Selma-tietokannassa. Eli kaikkia kolmea tapaa voi käyttää haettaessa asiasanalla, jonka voi tarkentaa sitten tai rajata tämmöiseen alueeseen, joka nyt tällä kertaa oli EU-maat.